Noi, huomenta vaan. Tän lauantajaamu, 6.2.2021. Ja näin. Tehdäänpä tämmönen pieni höpötys. Höpötysvideo. Jotain höpöttää. Tänään nimipäivää viettää Tiia, Terhi ja Teija. Nimipäivää sitten. Onneksi olkoon. Näin, että katsotaan. Saamelaisten kansallispäivä. No. Joo, tänään aika. Ja voi olla aika vilpunen, kun lähtee vähän ulkoilleen tästä näin. Että. Ties sitten. Katsotaan, miten näyttää. Katsotaan. Katsomme. Joo. 8 astetta. Odotas. Onko se tää 8 alin 4, mitä täällä on? Päivänä on 9. Ihan sopivaa. Koskaan muut. Niin. Tää ei pysty katsoa, koska ne kovat pakkaset tulee. Mutta kyllä tarkenee, että pistää tarpeeksi lämmintä päälle. Niin. Katso vaan niitä sanomia, mitä se sanoo. Niin. Joo. Kromi niin, tota. Niin, ja kyllä pyörälläkin tarkenee tuo. Kyllä, että.
Niin, että... Kyllä se sieltä kohta, se, kyllä se kevätkin sieltä tulee ja sitten tulee. Eli kevät. Sitten kesä. Kyllä se on. Tuo kevät on kyllä ihan saakattava, kun linnut tulee, muuttolinnut tulee. Ja, näin. Se on hieno aika. Lumet lähtee ja näin. Aurinko rupeaa lämmittämään kans sitten kohta. Joo. En tiedä, kun mä miettinyt kans, että jos on myös... Miettinyt vaan tuota koiraa, että jos on tarkoittaa. En tiedä, se on vähän semmoinen, en tiedä, en mä tarvinnut, en tiedä, se on vähän aika huolehtiminen siitä koirasta kannalta. Ei, kannattaa harkita tarkkaan, ottaa koiraa sitten, että voi, en tiedä, kyllä se on kavia eläimiä. Semmosta. En tiedä, ei tässä oikein no, tämmönen pieni höpötys vaan tässä ja ulkoilee lähdössä ja näin. Tonne pakkaseen, kuinka se tarkenee. Ja hyvin. Tällä. Tätä. Tarpa ja lopettaa tän tähän. Katsotaan tota. Mun piti katsoa tuohon. Onnistuu vaan tämä. Ei missä menee. Äijäkirppis. Elikkä se on moro.